karkkirotta on heivannut mini. Antanut johonkin. Kadut puhuu. Ja kadut ei kadu. Haista vittu! Älä nyt vittu viitti. Saat tulla tilalle, jos et ole liian hellä. Vandalaisen lapsiurheilituolin avulla kalifiksi kalifin paikalle. Mini on uumella. Uumella asuu kultas. Kuvan periferia ei ole kaukana, kun kiehuva paksu veri virtaa kaduilla. Minun kaduillani. Kadut ei kadu.